Moi kaikki katsojat, mun nimi on Sisu ja nyt mä kerron teille 5 faktaa musta ja minkä takia mä aloitin YouTubettamisen. Let's go! Ensimmäinen fakta. Mä käyn 8. luokkaa Isokylän koulussa Kokkolassa. Fakta 2. Mä tykkään kamppailu- ja taistelulajeista ja mä oon harrastanut karatea 2,5 vuotta. Fakta 3. Mä tykkään valokuvata ja mä oon saanut vähän aikaa sitten oman kameran ja tässä on vähän kuvia, mitä mä oon sillä ottanut. Neljäntenä faktana on se, että mulla on tavoitteena päästä matkustamaan Japaniin, koska se olisi mun mielestä vaan todella siistiä. Ja mä tällä hetkellä säästän sitä matkaa varten. Ja mä oon melkein puolessa välissä mun säästötavoitteesta, joten koko ajan me mennään lähemmäksi sitä. Mutta just tän YouTube-kanavan kautta, niin mä aion tehdä sieltä vlogityyppisiä videoita. Ja muutenkin jos mä lähden jonnekin reissuihin ja silleen, niin sieltä tulee videoita. Ja jos se yhtään kiinnostaa tämän kuuloiset jutut, niin tilaa tässä vaiheessa mun kanava ja kommentoi alle, mikä voisi olla mun toinen video ikinä tälle kanavalle. Ja jos te mietitte, mikä on fakta 5, niin fakta 5 on mun lempiruoka. Ja jos sä tällä hetkellä mietit, että hei Sisu, minkä ihmeen takia sä kerrot sun lempiruoan faktoilla, niin nyt mä kerron sen. Se on pizza. Ja sitten toiseksi lempiruoka on sushi. Mutta hei. Nyt mennään siihen, että minkä takia mä aloitin YouTuben. Mä aloitin YouTuben, koska mä haluan nähdä vähän, että millaista se tubettaminen oikeasti on. Ja mulla on ollut aikaisemmin 3 WhatsApp-kanavaa, jossa isoin seuraajamäärä on ollut jotain yli 300 seuraajaa. Joten saa nähdä nyt, miten tää YouTubettaminen tästä lähtee liikkeelle. Mutta joo, mä nyt vaan haluan kokeilla, että millaista tää on ja katsotaan, mihin se johtaa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja pistä tykkäys ja tilaus, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mä arvostaisin sitä todella paljon ja pistä kommentteihin, mikä video mun toinen video ikinä voisi olla. Eli se olisi moikka!